tallenne menemään ja tervetuloa mukaan. Tänään meillä on vielä arkielämä aiheena ja nyt kun ykitesti lähestyy, niin mulla on täällä sellaisia henkilöitä, jotka valmistautuu ykitestiin, niin me otetaan siihen liittyviä tehtäviä ja tuolla toivottiin kelloa. Mulla on tässä kello odottamassa valmiina. Ja sitten katsotaan vielä, mulla on täällä, mihin mä kirjoitan. Nyt ei ole tosiaan PowerPointia tänään, mutta mä kirjoitan tuohon dokumenttiin. Ja tällainen aihe. Millainen riitelijä sinä olet? Eli tässä nyt me harjoitellaan ehkä eniten sitä, mitä mieltä sä olet jostakin asiasta. Ja katsotaas vielä, mä vähän siirrän tuolta ja laitetaan tuo teksti niin isoksi kuin mahdollista, niin näette paremmin. Katsotaas vielä hiukan muutan. Mulla on vain yksi skriini tässä, niin tuosta mä saan sen verran isommaksi, että te voitte ehkä nähdä paremmin. Nyt katsokaa tuota ensimmäistä lämmittelytehtävää. Eli siinä on nyt kysymys, millainen riitelijä sä olet. Ja mä voin itsestäni sanoa, että mä olen tosi huono riitelijä. Mä en riitele kovin usein, mutta sit jos mä olen joskus vihanen, niin sit mä oon kyllä tosi tosi vihanen. Ja se, mistä mä suutun, niin mä suutun tavallisesti epäoikeudenmukaisuudesta. Jos on joku tosi epäoikeudenmukainen tilanne, niin se tekee mut vihaseksi. Ja ehkä sellainen epäreiluus taikka tietynlainen niin kuin väärin tuomitseminen on ehkä sellainen, mitä mun on vaikea antaa anteeksi. No sitten tässä kysytään, että miten sä riitelet ja miten sä käyttäydyt, niin jos mä olen vihainen, niin mä sanon kyllä tosi tosi suoraan asiat ja mun mielipidettä on aika vaikea vaihtaa sit siinä vaiheessa, mutta voi mennä 10 vuotta, että en ole koskaan kovin vihainen. Ja sitten tässä viimeinen on sellainen, että kerro muutama asia, joista sun kanssa olisi helppo riidellä. Mistä sun kanssa saa helposti riitaa? Mun on aika vaikea keksiä sellaisia asioita, mistä mun kanssa on helppo riidellä, mutta ehkä juuri se, että tuomitsee jonkun ihmisen väärin perustein, niin silloin voisi saada riidan aikaiseksi. Mutta nyt on teidän vuoro ja haluatko Maria aloittaa vai onko Enas jo siellä ihan valmiina? Kumpi kommentoi eka? Ja saa myös tässä vaiheessa kysyä, jos joku sana on sellainen, mitä et tunne. Siellä. Joo, minä olen siellä. Joo. Joo. Haluatko kommentoida tätä? Joo, mutta minä en ymmärrä viimeinen kysymys. Mitä mä tarkoitan? Joo. Eli nimeä muutama asia, joista sun kanssa on helppo riidellä.
No, esimerkiksi mun täti on hirveän siisti ihminen, ja jos perheessä joku jättää tavaroita väärään paikkaan, niin hänen kanssa saa tosi tosi helposti riidan siitä asiasta. Onko sulla jotain sellaisia asioita, mistä sun kanssa tulee helposti riita? Se on se viimeinen. Okei. Joo. Okei, so minä luulen, että minä en ole hyvä riitelijä, koska kun olen ihan vihainen, minä en puhu mitään. Ja kun ehkä jotakin tapahtuu ja minä en tukka siitä, minä tulin kotiin suoraan ja minä haluan olla itse kotona. Ja kun jäsen kotona, minä ajattelin asiasta pitkään, ja sitten kun minä nukuin uolla ja kun heräsin aamulla, minä unohdin kaikki asia ja olin todella, minulla on hyvä mieli aamulla. Keino tekoinen ihminen minä en tukka. Kun ihminen valistelevat joka asiasta, siksi minä olen todella vihainen. Minä olen sellainen ihminen, että minä aina sanon anteeksi ensin, koska minä en halua olla pitkässä riitelyssä. Minä sanoin, että minä olin ihan hiljainen riitelijä. Kun olin vihainen, minä en puhu mitään ja minä vain ajattelin itseni kotona ja en halua, että minä olin surullinen pitkä aika. Joku ihminen vuoksi. Mm-hmm. Kun nukuisin, kun minulla on paljon töitä ja minun perhe ei auta minua, sitten minä voisin helposti viidellä. Nukuisin. Eli väsyneenä. Joo. Ja useinhan se on niin, että ne kaikista läheisimmät ihmiset aina on se, joille voi näyttää. Joo. Se. Joo, kun riidelin perheeni kanssa, se on helpompi riidellä, mutta kun ihminen ei ole perheen liittua, sitten minä en halua riitellä. Joo, minä haluan olla hiljainen. Joo. Joo. Mun äiti opetti silloin, kun mä olin lapsi, että älä anna vihasi laskea auringon yli.
Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Joo, no mä oon ihan sen minä. Minä en halua, että olin surullinen yli yhden vuorokauden. Joo, sä kerroit, että aamulla sä olet ihan sitten unohtanut jo. Ja sitten on sellainen sana kuin pitkävihainen. Joo. Eli sellainen ihminen, joka kantaa kaunaa pitkään. Eli hän on tosi pitkään, hän muistaa kaikki asiat ja aina hän on vihainen ja jatkaa. Niin sä et ole sellainen, vaan sitten aamulla, kun sä heräät, niin sä olet unohtanut sen. Mä kirjoitin tänne kaksi sanaa. Täällä on tällainen sana kuin mykkäkoulu. Oletko sä joskus ollut mykkäkoulussa? Eli se tarkoittaa sitä, että sä olet totaalisesti hiljaa ja et puhu, vaikka toiset yrittävät puhua sun kanssa. Joo, minä olen. Joo. Joo, eli sä joskus harrastat mykkäkoulua, eli olet hiljaa, et halua puhua. Ja sitten toinen hyvä sana siitä, niin mököttää. Aika usein, jos ihminen on vihainen ja hän ei halua puhua, niin hyvä verbi siihen, mitä hän tekee, hän mököttää. Okei, no minä mokottan. Okay. Joo. Sä voit sanoa, että mä mökötän. Silloin kun mä olen vihainen, niin mä mökötän. Olen hiljaa itsekseni, en halua puhua. Okay, toi oli hyvä. Kun nukun yön yli, niin sit mä unohdan asian ja sit mulle tulee hyvä mieli. Joo. Hyvä, kiitos tästä lämmittelystä ja sitten Enas, sun vuoro. Millainen riitelijä sä olet? Mä oon aina suvaitsevainen ihminen. Mm-hmm. Onko mä sanoin oikein? Suvaitsevainen. Joo. Se on melkein oikein. Joo, en helppo esimerkiksi olla vihainen ja en helppo olla riitellinen ihminen. Mutta jos tapaan joskus ihminen, joku hän ei puhu rehellinen asia ja sitten myöhemmin mä esimerkiksi sukkia häntä. Sitten mä olen vihainen, mutta en puhu hänestä. Esimerkiksi joskus mä aina mykätän. Mm. En halua puhua siitä asiasta, koska en tiedä, koska mitä voi sanoa. Mä jään tätä ihmisestä pois minun elämäni ja en halua tapaa hänen toisen kerran. Pitääkö käyttää kaikki kysymyksiä vai? No sellaiset, mitkä tuntuu sulle hyviltä. Tämä on lämmittelytehtävä, niin nämä on sellaisia tips, joista voit saada ehkä idean siitä, mitä sä haluat kertoa. Joo. Ja mä antaa aina anteeksi. En halua olla pitkän aikaan vihainen ja en halua esimerkiksi olla yksin pitkän aikaan. Halua aina olla ihminen kanssa, perheen kanssa esimerkiksi. Ja meillä on kulttuurissa
esimerkiksi, jos sinä ollut pitkän aikaan vihainen, sitten sydän sairastu. Ja mä en olla pitkän aikaa vihainen tai riitelen. Sä voit sanoa, että meidän kulttuurissa sanotaan tai tulkitaan tai voi ehkä ajatellaan. Aha, okei. Okay. Joo, kiitos. Että pitkä vihaisuus tekee sydämen kipeäksi tai sairaaksi. Mm-hmm. Joo. Muistatko sä, milloin sä viimeksi olet ollut kiukkuinen jostakin asiasta? Vihainen, kiukkuinen. Mitä tarkoittaa kiukkuinen? Se on olla vihainen. Aha. Eli esimerkiksi eilen mä olin sitä. Koska mun lapsi, mä sanoin heille järjestä teidän hone, makuhone, mutta he ei kuuntelevat ja ei tekevät sitä. Ja mä olin vihainen ja mä puhuin hänelle, pitää nyt siivota huone. Joo, ja toihan on ihan tavallinen ja se kuuluu kaikkien perheiden arkeen, että lapset vaan eivät normaalisti automaattisesti siivoa tavaroita, jos ei heille sitä opeta ja sano. Joo, mä kirjoitin tänne tällaisen sanan kuin kiukustuin, eli tämä tarkoittaa samaa kuin tulin vihaiseksi. Mä kiukustuin tai tulin vihaiseksi. Tämä on semmoinen arkipäivän sana, mitä sä voit hyvin käyttää lasten kanssa, että se on tavallaan sitä semmoista niinku kotislangia, että lapsille voi kiukustua, että se ei ole sellaista, että sä et ole oikeasti kauhean vihainen, mutta sä näytät, että nyt sä et ole iloinen tästä, kun lapset eivät siivoa. Joo, ja tässä oli kans hyviä sanoja sulla. Sä sanoit, että sä olet suvaitsevainen ja et helposti vihastu tai riitele. Ja sitten myöhemmin sä sanoit sellaisen sanan, mitä mä en tiedä, mitä sä tarkoitit. Muistatko myöhemmin mitä sä teet? En muista. Eli esimerkiksi mä jään häntä pois elämäni. Joo. Onko? Okei, joo. Sitten se on oikeastaan sama. Mä kirjoitan tähän, että mä suljen hänen elämästäni. Ja en puhu hänestä niin kuin varmaan pahaa tai mitään, mutta en halua puhua siitä asiasta. Eli puhua asiat auki, et halua avata sitä asiaa, vaan sä haluat jättää sen taakse. Ja toi vaieta tarkoittaa samaa kuin olla hiljaa. Aha, okei. Ja sitten tämä, kun sä sanot, että mä suljen hänet elämästä, niin se on aika voimakas. Sä voit sanoa niin, mutta se on totaalisesti ovi on lukossa. Mutta sitten sä voit sanoa myös, että mä välttelen tätä ihmistä, eli aktiivisesti en mene tämän ihmisen luo. Niin tämä on ehkä sellainen vähän niin kuin vähemmän. Tämä on suljen hänet elämästäni on aika totaalinen ja mä välttelen, en etsi kontaktia tämän henkilön kanssa. Joo, mutta kerrot, että olet suvaitsevainen ja et ole tavallisesti pitkävihainen. Se on se, siinä mä luulen, että meillä
meillä kaikilla on mahdollisuus harjoitella sitä elämän aikana. Hyvä, kiitoksia Enas sulle myös. Sitten mennään eteenpäin ja otetaan vähän kello. Ei oteta tänään dialogeja, mutta nämä tilannetehtävät, katsotaan saanko mä vähän isommaksi tätä. Näkyyks noi tilanteet teille? Siellä on 22 tilannetta. Ja nyt sä voit valita sieltä, sano mulle joku numero näistä tilanteista. Ja mä yritän etsiä, mulla pitäisi olla täällä se kello jossakin, otetaan se tuolta myös esille. Niin te saatte nyt 30 minuuttia aikaa harjoitella tätä tilannetehtävätyyppiä. Eli aina 30 minuuttia aikaa, kun puhut. Ja nyt voit katsoa sieltä. Voit ottaa numero 1 tai sitten voit ottaa ihan minkä tahansa näistä tehtävistä. Niin otetaan aina vuoron perään. Eli on ensin Maria, sitten Enas ja sitten taas Maria ja Enas. Otetaan ehkä 2-3 tällaista tilannetta. Ja ehditkö Maria katsoa jo, mikä näistä voisi olla sulle sopiva? Ja. Minä voin valita 1. Joo, okei. Okay. Eli numero 1 ja nyt. Ei 1. Minä haluan, että sinä valita ja minä puhun. Okei, okay, joo. Sitten sä saat tällaisia ehkä vähän konkreettisempia, ei ihmissuhteisiin liittyviä asioita. Sulla on nyt numero 12. Eli siellä sä voit nyt tutustua tähän tehtävään, katsoa sitä hetken aikaa ja jos se on selvä, niin mä laitan sulle kellon päälle. Vessanpönttö ei vedä. Ja sä voit ajatella, että sä soitat vaikka putkimiehelle. Oletko valmis? Joo. Joo. Sitten mä laitan sulle kellon. Käymä. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Hei, Aisha täällä. Minun vesikonto taas ei vedä. Tämä tapahtuu toinen kerran. Ehkä lapsi laittavat jotakin putkiin. Voisitko tulla korjaamaan siitä. Ja nyt on 30 minuuttia. Ja sä ehdit sanoa kaiken hyvin. Ehkä lapset laittoivat jotakin sinne. Voisitko tulla korjaamaan sen? Joo, kyllä. Oliko kaikki, mitä sä halusit sanoa, ehditkö sanoa? Joo. Joo, niin koska mä viime kerralla minä puhun paljon, mutta minä olin, että tässä tehtävissä me voimme puhua vähän ja kyllä, tarkasti. Kyllä, ja mennä suoraan asiaan. Joo. Se oli hyvä. Ajattelen, että parempi ei voisi olla vastaus. Oikein sopiva. Hyvä, kiitoksia. No sitten
Enas, valitsitko sä numeron vai haluatko sä, että mä valitsen? Minun mielestäni 14, mutta jos sinä haluat valitse minulla, ei mitään. Ei 14 on oikein hyvä. Keittiön vesihana vuotaa. Ja vähän sama juttu voi olla, että sä soitat korjaajalle tai isännöitsijälle. Ehkä joku voi olla myös putkimies. Eli okay. Sano, kun olet valmis. Joo, kyllä, valmis. Aloita, ole hyvä. Hei, moi. Meidän vesihanekeittiössä on vuotta. Voisitko tulla ja korjaamaan sitä? En tiedä, miksi on, mitä on tapahtunut, mutta tänä aamulla mä löysin vesihane on vuottanut. Mä en tiedä, mitä voi minä tehdä. Okei. Okay. Joo. Eli tänä aamuna huomasin, että okay. Se vuotaa. Enkä tiedä, mitä pitäisi tehdä. Näin. Joo. Niin. Joo. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Ja sä huomasit saman, mitä Maria huomasi viime kerralla, että vähän lyhyempi on parempi. Ja nyt teillä on aika pitkä tämä aika. Mä luulen, että nyt koska tämä meni myös sinulla tosi hyvin, me lyhennetään puheaikaa. Se voi olla vähän vaikeampi puhua. Annetaanpa teille nyt seuraavaksi 20 sekuntia. Eli... Joo, mutta anteeksi. Mulla on tämä ensimmäinen kerta, mä kokeilen kellon aika. Joo. Puhutko minä oikein vai? Tosi hyvä, joo. Jos on ensimmäinen kerta, niin ihan superhyvä. Okei, kiitos paljon. Joo. Eli tässä se, miten sä voit tätä parantaa, niin ehkä vähän nopeammin siihen itse asiaan. Ja sitten tärkeää siellä YKI-testissä on se, että sulla on tosi vähän sekunteja ja sun täytyy ehtiä siinä lyhyessä ajassa kertoa se tärkeä asia, mitä siinä odotetaan. Eli tosi hyvin selvisit, jos oli ensimmäinen kerta. Okei, no mä valitsen Marialle toisen täältä ja mulla oli itse asiassa tämä juttu just tänään. Mun isä kävi täällä ja hän toi mulle uusia pattereita. Palovarot, eli toi 20, palovaroittimen patteri on lopussa. Tiedätkö, mikä tämä on? En. Katsotaas, voinko mä näyttää. Mä luulen, joo. Katsopas, mä laitan tämän vähän lähemmäs. Tuolla näkyykö? Mulla on tuossa katossa on palovaroitin ja se sieltä tulee alarm-hälytys, jos täällä on savua. Eli jos mökki palaa, niin sitten se hälyttää. Ja siellä sisällä on patteri. Eli onko sulle selvä, mikä ero on akku ja patteri? Akku on rechargeable, mutta battery kun se ei voi kautta toinen kerran. Joo. Eli mulla on esimerkiksi täällä on nyt pattereita. En saa sitä ulos täältä, mutta tällainen. Joo, mutta nyt sulla on patteri lopussa
ja sä haluat tehdä sille jotakin. En tiedä, saat itse päättää, puhutko sä miehelle vai soitatko sä jollekin ystävälle tai oletko sä kaupassa ja etsit uutta. Voit itse päättää, mikä tilanne se on. Eli se olisi sun tilanne. Okei. Okay. Joo. Oletko valmis? Joo. Joo, ja nyt on nopea, koska 20 sekuntia. Okei. Okay. Eli aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Hei, tiedätkö, että palovaroi timen Patreon lopussa voitko ostaa uuden Patreon kaupasta ennen kuin sinä tulit meidän luona? Joo, ja siinä kaikki. Ehdit hyvin. Voitko ostaa uuden patterin kaupasta ennen kuin tulet kotiin? Tai sä sanoit meidän luokse. Joo. Kyllä. Ja sä hyvin päätit sen, että ilmeisesti sä puhuit miehelle tai jollekin ystävälle, joka voi sua auttaa tässä tilanteessa. Joo. Hyvä. Okei, kiitoksia. No sit Enas, onko sulla joku numero? En tiedä. En ole vielä valmis kaikki näkö. Joo. Sä voit katsoa vaikka tuota viimeistä, toi on ihan hyvä tilanne. Naapuri metelöi. Mitä tarkoittaa metelöi? Hän esimerkiksi juhlii paljon tai laulaa tai soittaa yöllä, kuuntelee musiikkia, tanssii tai ehkä sieltä kuuluu riitelyä. Aha, okei. Okay. Kova ääni kuuluu sieltä. Ja nyt sä ehkä menet ja koputat naapurin oveen. Okay. Okei, okay, joo. Joo. Onko ok? Joo, okei. Okay. No niin, ja nopea puheenvuoro. Okei. Okay. Eli aloita puhuminen nyt. Hei, voisitko olla hiljaa? Mulla on huomenna aikaisemmin työ, ja mun lapsi myös, heillä on koulu. Voisitko olla hiljaa? Mä haluaisin nukkua rauhallinen. Ja jos sulla on juhla, pitää lopettaa. Joo. Mä haluan nukkua rauhassa. Ja, rauhassa, okei. Okay. Ja jos sulla on juhlat, sun pitää lopettaa. Minä haluaisin sanoa, pitää lopettaa ennen yhdeltä yöllä. Mitä? Voi 19. Ei. 11. Ei, 9. 9. Joo. Joo, pitää lopettaa ennen 9. Joo. Hyvä. Eli voisitko olla hiljaa? Mulla on huomenna ei ainainen, vaan aikainen työ ja lapsilla koulua. Puhutko minä oikein tai en tiedä? Joo, ja sä sanot kaikki sellaiset kriittiset tai tärkeät asiat ehdit sanoa tuossa. Eli sä pyydät, tämä on tärkeää, että sä ehdit sanoa. Voisitko olla hiljaa? Sä kerrot sen, mitä sä haluat, ja sitten sä myös ehdit perustella, että sulla on aikainen työ ja lapsilla on koulua. Mä haluan nukkua rauhassa. Ja yleensä kerrostalossa
sä voit myös vedota siihen, että on kerrostalon säännöt. Täällä pitää olla 10:ltä normaalisti hiljaa, mutta kulutustottumukset, sun tavat tai sitten toi H, miten sä käytät rahaa. Ja nämä kysymykset täällä on nyt sellaisia tips, ne on vinkkejä sulle. Ei tarvitse välttämättä niitä käyttää, mutta jos haluat. Anteeksi, mikä on tottumus? Se on niin kuin habit, tapa. Okei, okay. Tapa. Joo. Ja sitten Maria, kun sä oot katsonut, niin annan sulle tässä tehtävässä sen 1,5 minuuttia aikaa. Okei. Okay. Haluatko se mielipide? Ei. Nyt on kertominen. Ja nyt on yksi ja puoli. Eli tämä on ihan kerrot sun raha-asioista. Ja Kun olin leski, minä olin ostin paljon tavaroita tai lahjoja, kun menin ostoksille, ja kun on kuuden lopussa, minulla ei ole rahaa, ja minä sitten lainasin äidiltä tai isältä. Mutta nyt kun menin naimisiin, minun mieheni on hyvä järjestelyä rahan asioita. Hän hoitaa kaikki rahan asioita. Hän aina, koska minä en ole töissä vielä, hän meni ostoksille minun kanssa ja hän ostaa ruokaa tai vaatetta, ja nyt minä opin vain ostamaan tärkeä asia. Minä en halua what is that word? Tuhlata. Minä en halua tuhlata rahaa turhaan asiaan. Ja nyt meillä on lasta, ja minä haluan, että me saastamme. Joo, saat sanoa loppuun tämän lauseen, eli Nyt meillä on lasta, ja me haluamme saastaa rahaa lapsille. Lapsellemme. Joo. Kyllä, lapsia varten. Onko yksi lapsi vai monta lasta? Kaksi lasta meillä on. Joo, sitten voi sanoa. Lapsellemme? Joo, lapsillemme on, jos on kaksi tai monta. Hyvä, okei. Eli se tapahtui, hetkinen, tuosta alkoi. Eli nuorena tai lapsena sä olit enemmän tuhlaavainen, mutta sitten sä olet oppinut paljon asioita sun mieheltä, ja sun mies on taitava raha-asioissa. Ja sitten käytte yhdessä myös ostoksilla. Ja mä ajattelen, että se on myös aika ekologista, että ei osta mitään turhuuksia. Ja myös täytyy ajatella lapsia. Oikein hyvä, kiitoksia. Ja 1,5 minuuttia meni tähän. Kiitos Marialle, ja sitten Enas, sun vuoro. Onko sama H? Sä voit ottaa H:n tai F:n.
F tai H. Voi ottaa H myös. Joo, se sopii. Ehditkö sä lukea? Joo. Joo. Sitten mä laitan sinullekin ajan. Aloita puhuminen, ole hyvä. Joo. Minun mieshän aina hoitaa rahan asiat ja hän maksaa, mitä mä käytän, esimerkiksi kaupan kautta tai apteekin kautta monta asioita. Hän hoitaa sitä ja koska mä olen vielä opiskellut suomea ja mä en halua hävisi rahaa turhan asiat. Mä aina tehdään, kun mä haluaisin mennä kaupaan, mä aina tehdään kaupan lista ja ostin vain tarkat asiat, koska mä haluaisin säästää rahaa, en halua esimerkiksi ostaa turhat tavarat ja en käytä sitä. Ravintolassa mä en harvoin mä menimme sinne, en käytä paljon, koska mä luulen, että se ei terveellisiä ruoka siellä. Mä aina itse tehdään ruokaa kotona ja en halua mennä. Okay. Joo, eli mä luulen, että ruoka ei ole siellä yhtä terveellistä kuin kotona. Joo. Joo, ja sä teet ruokaa kotona. Haluatko sä lisätä vielä? Hyvä, kiitoksia. Nyt on taidettiin olla noin tunnin verran, ja mä laitan tästä rekordin kiinni, mutta jos haluatte vielä kysyä jotakin, niin mä voin sitten jäädä tähän vähäksi aikaa, mutta kiitos paljon kaikille, ja nähdään ehkä ensi viikolla, jos tulet mukaan. Laitan kiinni. Kiitos. Ja...